7-5. Kahdeksan, viisi. Yhdeksän, viisi. Vaihto. 6-9. Vaihto, 10-6, eräpallo. Vaihto, 7-10, eräpallo. Erä Tiitinen, 11-7. Pelataan toinen erä. Tiitinen johtaa 1-0 ja syöttää. 0-0, saa pelata. 1-0. Vaihto 1-1. Vaihto 2-1. Vaihto 2-2. Kolme kaksi. Väärin. Vaihto 3-3. Neljä kolme. Viisi kolme. Vaihto 4-5. Vaihto 6-4. Ei
7-4. Vaihto 5-7. Vaihto 8-5. Yhdeksän, viisi. Väärin. Vaihto 6-9. Vaihto 10-6, eräpallo. Erä Tiitinen 11-6. Pelataan kolmas erä. Tiitinen johtaa 2-0 ja syöttää 0-0. Saa pelata. Yksi nolla. Kaksi nolla. Vaihto 1-2. Hieno. 2-2. Vaihto 3-2. Vaihto 3-3.
4-3. Vaihto 4-4. Viisi, neljä. Vaihto 5-5. Kuusi, viisi. Rauk, 6-6. Seitsemän, kuusi. Kahdeksan, kuusi. Oikea puoli. Vaihto 7-8. Kahdeksan, kahdeksan. Vaihto 9-8. Kymmenen, kahdeksan. Erä- ja ottelupallo. Vaihto 90, erä- ja ottelupallo. Kymmenen, kymmenen, pelataan kahden erolla. Vaihto 11-10, erä- ja ottelupallo. Vaihto tasan 11. Vaihto 12-11, erä- ja ottelupallo. Vaihto 12 tasan. Kolmetoista, 12 eräpallo.
Vaihto. Tasan 13. Vaihto 14-13 eräpallo. Vaihto tasan 14. Vaihto 15-14 eräpallo. Vaihto tasa 15. Erä ja ottelupallo. Erä ja ottelu. Tiitinen 3-0.